arvoisat seuraajat. Aivan ensimmäiseksi haluan kertoa teille kaikille, että tämä video on tehty kupallisessa yhteistyössä sun mutsin kanssa. Huonoista mainoksista ja mainoskelpoisuuden puutteesta päästään mahtavasti eteenpäin. On nimittäin olemassa sellainen ryhmä, joka ei todellakaan houkuttele mainoksillaan. Otan tässä keskiöön sellaisen televisiokanavan kuin TV7. Sen vuoksi, että TV7 takana on aika eksplisiittisesti ilmaistuja kristillisiä ideaaleja, jotka vetoavat moniin. Henkenä on esimerkiksi hieno ajatus siitä, että synnintunnon ja katumuksen puute vie kansakunnan luopumuksen, mikä tietysti sopii hienosti nykyaikaiseen uhriutumispuheeseen, jossa narsistinen tyyppi voi sanoa, että hänen kanssaan erimielisyys on ratkaistava ongelma, joka vaarantaa koko yhteiskuntajärjestyksen, mikä on varsin suosittu strategia nykyään. Moni on varmasti innoissaan tässä ja tavallaan tämmöinen taustatarina, jossa on näin vahva moraaliposeeraus, on jotain, jota voisi varmasti oikein paketoituna myydä lähes kenelle tahansa. Ja kiinnostavaa tässä on se, että kuulemieni tarinoiden perusteella itse kolmiyhteinen Jumala on antanut Martti Ojakselle näyn kristillisestä kanavasta, jonka ykköstavoitteena on uskosta osattomien etsiminen. Minä jos joku olen uskosta osaton, joten varmasti olen osa tätä kohderyhmää. Ja mikä kiinnostavinta, kysymys ei ole vain televisio Seiskasta, vaan evankeliointia noin ylipäätään korostetaan pelastusnäkökulmasta. Tahdomme pelastaa ihmisiä. Me emme häirikö ihmisiä kadulla, me pelastamme ihmisiä, me haluamme pelastaa ihmisiä. Tämä ei ole uskonnon tuuttamista, tämä on pelastusta. Me olemme tekemässä pelastustyötä. Pelastus, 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 pelastus. Emme me pelasta toisiamme, me pelastamme kadonneita lampaita ja näin edespäin. Ja tässä korostuu se, että uskovaisilla on tämmöinen filosofia, jossa hän on itse asiassa eksplisiittisesti premisseiltään ennen kaikkea hyväntahtoisia uskonnottomia kohtaan, ja viestinnän tärkein ideaali on nimenomaan käännyttää heitä, jotka eivät jo ole heidän puolellaan. Ihanan kaunista, mutta sitten kun katsotaan näitä juttuja, joiden tavoitteeksi pistetään käännyttäminen, keskustelu ja dialogisen pluralismin avulla yhteiseen hienoon lopputulokseen pääseminen, niin no, miten ihmeessä se on sitten niin, että ne uskovaiset aina lähinnä tuottaa semmoista materiaalia, joka innostaa, jos ja vain jos sä oot valmiiksi kristitty. Eli sitä aina puhutaan siitä, että miten ihmisiä voitetaan Kristukseen ja miten uskosta osattomat tulee mukaan ilolla, mutta käytännössä ne tarjoaa ainoastaan rinkirunkkausmateriaalia heille, jotka jo erityisen vahvasti ovat valmiiksi sitä mieltä, että Jeesus on totta. Ja tämä varmasti näkyy, TV7 keskimääräinen katsoja ei ole ateisti. Se on joku, joka on jo valmiiksi uskossa. Eli se kanava ei pyöri uskosta osattomille, vaikka sen ykköstavoitteena olisi uskosta osattomien etsintä. Haluaisitteko tietää, että on olemassa verkkopalvelu, jonka avulla voitte tehdä ihan älyttömän hienoja kotisivuja? Asemoinnit ja kaikki voidaan tehdä ja siihen pääsee kirjautumaan mukavasti ja kätevästi. Ja mikä vielä hienointa tässä kyseisessä palvelussa olisi sellainen lisäetu, että kun laittaisi tämän palvelun nimen ja sitten sen taakse slash ja sen jälkeen renessanssimies, niin saisi 30% alennusta. Niin minäkin. Ja tämä johtuu tavallaan siitä, että nämä ei mieti sitä saavutettavuutta ja kommunikaatiota niin kuin ollenkaan. Joko niin kuin ne ei tahdo, tai sitten niillä ei ole minkäännäköistä sympatiakykyä. Ja ne ihan oikeasti siis käytä edes niille suoraan tarjottimella tarjottuja juttuja niin kuin eduksensa. Et mä ainakin olisin tehnyt aikaa sitten siinä Jeesus tykittää menemään oheistuotteita. Ja ne ihan varmasti iskis kaltaiseen Hilarius-hipsteriin kuin 1 000 000 volttia. Sen sijaan kanava on lähinnä aina torjumassa ne Jeesus tykittää menemään videot netistä. Ja lisäksi se kanava tarjoaa semmoista materiaalia, joka on uskosta osattomille etäännyttävää ja noloa. Ja todellakin semmoista materiaalia, että ai tollasiksi ne uskovaiset on, no en kyllä tasan tahdo olla sellainen huomenna. Eli ne on noloja ei sellaisella hauskalla tavalla, vaan just semmoisella tavalla, joka takaa sen, että
on entistä vaikeampi mennä mukaan, että ne on ihan naurettavia, ne tekee hölmöjä asioita ja näin edespäin. Olisiko teillä kiinnostusta ottaa osaa hienoon ja vauhdikkaaseen klikkailupeliin, johon kirjautuminen olisi ilmaista ja johon klikkaamalla saisi mukavasti vielä ilmaisia esineitä, aseita ja sankareita? Ja jos olisi hieno ja äärimmäisen dynaaminen mikromaksusysteemi? En minäkään. Mä voisin olla ilkeä loputtomasti, mutta mä ajattelin, että olisi kenties hauska yrittää rakentaa tätä mahdollisimman ystävällisten ihmisten kautta. Ja ehkä helpoin tapa tehdä tämä on se, että lähestytään tätä juttua tämän Red at Linkin kautta. Eli siinä, missä mulla on hyvin syvä yhteys Kutulhuun, niin he on aika fiksuja ja yllättävän hauskoja. Ja ne tekee tämmöistä aikamoisen bränditurvallista kanavaa YouTubessa. Ja ne on tehnyt kaikkia hauskoja lauluja ja ne tekee kaikkia pieniä tutkimuksia ja niillä on kaikkia hauskoja kilpailuja, missä yleensä ne haluaa tietää jotain maailmasta ja ne on tosi ystävällisiä ja ne on sellaisia, että jotenkin niin kuin Red and Link on semmoinen parivaljakko, että ne on aina kavereita ja ne sitten niin kuin ei koskaan lyö, ei ylöspäin eikä alaspäin, vaan jos ne lyö, niin ne lyö toisiaan ja sä voit aina olla ihan varma siitä, että sen päivän jälkeen Red ja Link on keskenään kavereita ja se on joku semmoinen vakaa voima, joka on maailmassa tosi kaunis asia. Ja kaikki tietää, että nämä tyypit on aika maltillisia ja ystävällisiä. Lisäksi he on esimerkiksi kertoneet lapsuudesta ja nuoruudestaan, ja he on ollut esimerkiksi kavereita ja eläneet hyvin uskonnollisella alueella, jossa on muun muassa ollut tärkeää päättää, että kummassa kirkossa käydään. Ei siinä, että jätkö sä kirkosta pois, vaan kummassa kirkossa sä käyt. He myöskin ovat näyttäneet näitä lapsuusaikansa kirkkoja ja kertoneet tarinoita sieltä. Ja ne on muistellut ihan hyvässä hengessä, just semmoisessa sävyssä, jossa ei hirveästi kaunat paista. Monille on ollut aika ilmiselvää, että he on kristittyjä. Ja mäkin olen ajatellut, että he on kristittyjä. Ja mua se ei ole haitannut, koska ne on niin hemmetin kivoja tyyppejä. Ja heidän kanavansa ei ole ollut laajasti uskonnollinen, mutta se on semmoinen kanava, että jos pitäisi sanoa, että onko noi hyvää elämää eläviä kristittyjä, jotka noudattaa Jeesuksen normeja, vaikka eivät heilutakaan sitä raamattua, niin mä olisin melko varmasti sanonut, että kyllä. Mutta nyt sitten on tietysti se ongelma, että on tullut esiin, että he ei olekaan teistejä. Ja tämä heidän muuttumisensa agnostikoiksi on ollut aika kiinnostavaa. Ja sen päälle on sitten ladattu tarinoita. Ja on tavallaan aika jännä juttu, että kun he on tullut kaapista ja kertoneet, että heidän uskonvakaumuksensa ei ole enää teistinen, niin se on johtanut reaktioihin ja ne ei ole ollut aina kauhean positiivisia. Tässä on ollut siis sitäkin, että siellä on siis vanhemmat sukulaiset ystävät saattanut siis itkeä ja valitella sitä, että nyt he on esimerkiksi tehnyt jonkun virheen. Että on kauhea tilanne ja sitten se on heidän vika jotenkin. Ja tässä on just semmoinen, mikä mulkin oli itse asiassa vähän kotona. Eli se mun uskonnottomuus ei ollut niinkään semmoinen ongelma, vaan se, että mä olin uskonnoton, se oli se ongelma. Ja se oli niin kuin jotenkin niiden vanhempien ongelma. Eli mun äitihän kanssa rupesi itkemään ensireaktionaan. Ja tässä tosiaan on ollut se, että Red ja Linkin vanhemmista, niin osa oli esittänyt tämmöistä kysymystä, että mitä he olivat tehneet väärin? Eli kun sun lapses on agnostikko, niin sun vanhemmat on silleen, minä olen kasvattanut teidät päin honkia. Vaikka niin kuin todisteiden valossa he on kasvattanut ihan kohtuullisen hyvin menestyneitä, fiksuja, kiinnostavia, ystävällisiä ihmisiä, jotka jakaa jossain määrin tietoa ja iloa ympäri maailmaa. Ja tämä on niin kuin epäonnistuminen, koska ne on agnostikkoja. Sitten siinä on vielä se, että on siis ihmisiä, jotka ei edes tunne Red at Linkia, on ladannut sitten hirveästi siihen päälle kaikkia. Yksi näistä ehkä ystävällisimmistä tarinoista on se, että he on väittäneet, että tämä uskonnonvakaumuksen menetys johtuu siitä, että he on muuttaneet ja etääntyneet uskon yhteisöstä ja luopuneet uskon elämästä. Ja sitten se on tällainen tarina siitä, että nyt ihmisten täytyisi olla ahkerammin seurakuntaelämässä mukana. Mutta sitten tässä unohtuu vaan se pieni tosiasia, että tämä uskon yhteisöstä katoaminen on tapahtunut myöhemmin, eli kääntymys on tapahtunut sinä aikana, kun he ovat olleet aktiivisesti mukana seurakuntaelämässä, mukaan lukien pitäneet raamattutunteja. Et se prosessi on ollut pitkä ja siinä ollaan oltu nimenomaan mukana osassa sitä uskon yhteisöä
Sitä ei ole ääneen siellä sanottu, kun siellä on niitä raamattutunteja pidetty, mutta tämä kertoo, että nämä kaverit on ollut aika syvästi tässä uskon elämässä. Ne ei ole mitään, ne on uskonnottomia sen takia, että ne ei osaa mitään uskonnosta, mikä on kanssa se, mikä tulee näissä jutuissa esiin. Eli jotenkin se, että jos sä oot uskonnoton, niin se johtuu siitä, että sulle ei ole tarpeeksi opetettu kristinuskoa. Mäkin saan kuulla jatkuvasti siitä, että monet ateistit esittää huonoja, väärin ymmärrettyjä ja yliyksinkertaistettuja näkemyksiä. Mutta sitten jotenkin koskaan sitä kunnon keskustelua ei sitten olla valmiita käymään, ja jotenkin se on tosi leimallista näissä, minkä näkee ihan suoraan näissä mun blogin kommenteissa, jotka on olleet paikoitellen varsin erikoisia. Kaikessa tässä nyt tietysti siis ei olisi mitään hirveän erikoista muuten, mutta mä nostan tämän Rettent-linkin sen takia, että ne otti tämän esiin tosi hienolla kulmalla, eli mä nostasin tämän ehkä tällaisena asennevamma-filosofisena näkökulmana, mutta ne on ottaneet sen tämmöisenä sosiaalis-inhimillisenä kysymyksenä. Eli he on huomanneet sen, että uskonnottomaksi paljastuminen uskonnollisessa elinympäristössä on lähin kaapista ulos tulemiseen rinnastettava asia, jonka valkoihoinen heteromies voi kokea. Ja tässä yhteydessä on nostaneet keskiöön sen, miten uskonnottomuutta käsitellään aina kuin ongelmana, joka vaatii ratkaisua, kun yleensä maailmankuvien keskustelua käydään sillä lailla, että ai, sulla on tollainen vakaumus, mitä mieltä sä olet asioista. Mutta uskonnottomien kohdalla tilanne on pikkasen toinen. Eli siellä on aina semmoinen ajatus siitä, että uskovaiset miettii, että miten heitä voisi debatoida paremmin. Ja kysymykset ei ole koskaan, että ollaan kiinnostuneet, tai että sulla on erilainen maailmankatsomus, mitä mieltä oot, vaan uskonnottomilta esitetään tenttejä ja testejä ja haasteita. Eli uskonnottomalla täytyy yhtäkkiä olla hirveän syvät vastaukset ihan kaikkeen, mitä se uskovainen vaan keksii heittää, jotta ne olisi älyllisesti rehellisiä ja oikeutettuja näkemykseensä. Ja tämä tavallaan just korostaa sen, että Rettent-Link tavallaan demonstroi sen, että sulla on vielä helppoa, jos sä oot semmoinen ateisti tai agnostikko, joka sopii johonkin uskovaisten stereotypiaan. Että jos sä oot vihainen ateisti, mielisairas ateisti tai niin kuin elämässä tosi tosi traumatisoitunut ateisti, että siinä vaiheessa, kun pappi on raiskannut sut, niin sä saat olla ateisti, ja sä oot niin kuin ymmärretyssä kontekstissa silloin. Mutta jos sä et ole yksi näistä kolmesta, että sä et ole sad, mad tai bad, niin sit sä oot todella syvällinen ongelma, ja se näyttäytyy tosi erikoisilla tavoilla, ja mä itsekin olen huomannut sen erilaisia strategioita kokeillen, että itse asiassa semmoisella kiukkusella ja jopa raivoon tunkevalla tavalla uskovaiset katsoo aika pitkään just sen takia, että vihanen ateisti demonstroi olevansa vihanen ateisti, katsokaa sitä, se on todiste mun maailmankuvalle. Mutta jos olet ystävällinen ja keskusteleva ja kyselevä ateisti, niin siinä vaiheessa olet syvällinen vihollinen saa olla erityisellä tavalla, joka näyttäytyy silleen, että sä itse asiassa saat röllätä intelligent design-ryhmiä, mutta jos olet semmoinen uskonnot, joka esittää kysymyksiä, niin sä olet tasan tarkkaan bännitty seuraavaan viikkoon mennessä. Ja se oli tavallaan se, mikä mäkin opin, että mä pystyn tekemään Intelligent Design-foorumilla aika paljon juttuja. Ja Discovery-instituutta katsoo sormien läpi, mutta sitä mä en saa tehdä, että mä rupean kysymään matemaattisia kysymyksiä. Mä en saa esittää kysymyksiä tai kannanottoja, jotka on tiedustelevia ja keskustelevia, koska se on se tie, mikä johtaa siihen pikavämmiin. Ja tämä tavallaan korostaa just sitä, että juuri sen takia, että oikein kenelläkään ei oikein voi olla mitään asiallista rettiä tai linkkiä vastaan. Että sä et voi sanoa, että ne on sellaisia lapsenraiskaajia tai vihaisia tyyppejä tai jotain. Niin on aika vaikeaa, koska sun pitää ideologisista syistä vastustaa heitä. Ja sitten niillä on kääntymiskertomus ja uskovaiset on antanut kääntymiskertomuksille tämmöisen elämää syvemmän sisällön. Ja Rent ja Link itse onkin nostanut esiin sen, että näissä keskusteluissa nousee jopa kenties semmoinen, että näissä vastaamisen sävyissä ja tiukkuuksissa vähän semmoinen sävy, että niissä paistaa kriitikoiden epävarmuus. Eli tavallaan semmoinen ystävällinen uskonnoton tavallaan uhkaa heitä ja heidän perususkomuksiaan niin vahvasti, että sen takia täytyy sitten tehdä mitä tahansa. Et sä vaikka keksit tarinan, että miten ne on kääntynyt tai miten ne ei ole koskaan ollut kristittyjä tai jotain, jotta se sopii niihin sun lokeroihin, että sun elämä on helpompaa. Eli tämmöinen rauhallinen Rettent-Link-ateisti on selkeästi tosi syvällinen haaste, tosi isolle osalle uskovaisista, mikä on erikoista, koska luulisi, että
mun kaltaiset kusipääuskonnottomat olisi se oikea ongelma, koska mä oon vihanen ja vittuileva. Mut ei, mä en oo ongelma. Reten Lincoln. Ja tää on tavallaan hyvä näkökulma, koska monesti asiaa naamioidaan, eli oikeasti tämmönen maailmankuvien valtapeli naamioidaan niin, että kysymys olisi debatoinnista ja keskustelusta ja argumentoinnista, mutta sitten loppujen lopuksi tätä käydään pelkästään voittamisen kautta, ja tässä usein tapahtuu niin, että esimerkiksi historiallisia faktoja koskeva tosiasia muutetaan arvoväitteeksi. Eli uskovaiset usein korostaa hakevansa hyvää keskustelua, mutta sitten heidän hyvä keskustelunsa on aina hyvin erikoista, ja yleensä uskovaiset itse määrittelevät sen, ja siinä ohessa sitten myöskin vastapuolensa, mukaan lukien se, mitä heidän vastapuolensa saavat olla mieltä. Otan tästä strategiasta esimerkin, ja tämä esimerkki varmasti ei ole mitään ääriajattelua, jopa voidaan sanoa, että se edustaa suomalaisen teologisen ajattelun jonkinnäköistä huomattavasti keskivertoa parempaa keskustelua. Mä otan tämmöisen Arejopagin kuinka kristinusko muutti maailmaa jutun, jossa on hyvin tiettyjä hauskoja piirteitä. Eli ensinnäkin siis siinä on tämmöinen aatehistoriallinen tausta, jossa siis selitetään, että koska kristinuskolla on aatehistoriallisesti ollut yhteys tiettyihin moraalipremisseihin, niin sitten tästä seuraa tästä historiallisesta faktasta jokin tämmöinen kunniavelka, jonka jälkeen hyväksyttävät ja humaanit ja ihmisarvon hyväksyvät ateistit on moraalisesti, siis huomatkaa, aatehistoriallisesta faktasta vedetään suoraan moraaliseen velassaoloargumenttiin. Ja tässä tätä selitetään, että tämä ei ole uskonnollista ajattelua, koska taustalle on otettu tämmöinen aatehistoriaa ajattelunsa perustana käyttävä Tom Holland, jonka ei-teistisyyttä korostetaan. Mutta ei sillä tavalla, että no niin, tässä meillä on Tom Holland, joka on ei-teisti, ja hänellä on mielenkiintoisia ajatuksia aatehistoriasta. Ja täten ei-teisti voisi olla järkevä. Ei, vaan tämä Tom Holland nostetaan auktoriteetiksi, jolla voidaan käyttää kaksi juttua, eli järkevien uskonnottomien olisi oltava samaa mieltä kuin tämä yksi ja tietty, ja muuta vaihtoehtoa heille ei olisi. Ja sitten tällä voidaan hyökätä uskonnottomuutta vastaan haarukalla, riippumatta siitä, että hyväksyykö ne tämän Tom Hollandin argumentin vai ei. Eli jos sä hyväksyt Tom Hollandin, sua pilkataan tavalla yksi. Jos sä et hyväksy Tom Hollandin, niin sit sua pilkataan tavalla kaksi. Ja sä et pääse tavallaan tämän keskustelukentän ulkopuolelle mitenkään, koska tämä keskustelu haarukoidaan näin. Lisäksi tässä tietysti korostuu aika vahvasti se, että haetaan tämmöistä alistavaa asemaa, eli ateistisella humanismilla, joka hyväksyy ihmisoikeudet, on maksamaton velka. Siinä vaiheessa, kun siis aatehistoria muuttuu premissien omistusoikeudeksi, ja se, että joku on pitkään käyttänyt jotain historiassa, ja jokin muu ajattelu käyttää samoja premissejä, on velkaa, ja sitten siihen liitetään vielä maksamaton velka, niin onhan siinä aika eksplisiittisiä, mielenkiintoisia kannanottoja, joita ei kyllä ainakaan suoraan voi vetää pelkästään siitä, että aatehistoriallisesti fakta on tämä, aatehistoriallisesti fakta on tämä. Tähän liittyy selkeästi moraalisia kannanottoja siitä, mikä on hyvää ja muuta, ja sen lisäksi tämä velka on tämmöinen yhteiskunnallispoliittinen käsite, johon voidaan sitoa vaikka mitä ajatuksia siitä, että minkä näköisiä velvoitteita tällä on, eli tämä yltää semmoiseen sävyyn, että on aika vaikea puhua jostain maksamattomasta velasta, jos siihen ei liity minkälaista poliittista ulottuvuutta, jossa on joku tämmöinen klusteri nimeltä uskonnottomat tai ateistiset humanistit, jotka on sitten jotenkin velkaa jollekin klusteri-ihmisjoukolle nimeltä kristityt, ja sitten tässä on joku tämmöinen asia, mikä pitäisi korjata. Maksamaton velka sisältää aika paljon konnotaatioita, sanotaan näin. Sitten tässä esiin nostetaan myös nimenomaan siis se, joka haarukoi tämän koko jutun. Eli tässä nostetaan se, että Desaden ateismi on hyvä esimerkki jostain ristiriidattomasta ateismista, joka voidaan määritellä joksikin tällaista pohja-ateismiksi, joka on rehellinen ateismi, joka ei ole velkaa kristinuskolle. Ja se on jopa vahvempi, ja sitten niin kuin ilman Kristusta tavallaan ei saisi ottaa muuta kuin tämän Desaden aseman. Ja sitten tätä nimenomaan korostetaan ei sillä, että Desaden mielestä saa toimia asioilla, vaan tässä väitetään, että Desade tiedosti, että ateismi ilman Jeesusta tarkoittaa näitä asioita. Ja sitten tässä on semmoinen sävy, että jotenkin tämä Desaden ateismi on parempaa ja oikeampaa ateismia, semmoista ateismia, jonka kannattaja ei ole kunniavelkaa.
vaikka sitten toisaalta samanaikaisesti selitetään, että kunniavelka on olemassa sen takia, että tällä humanistisella ateismilla on liitoksia kristillisiin perinteisiin, mutta sitten samanaikaisesti siellä on aatehistoriallisia kannanottoja, joissa voidaan nähdä, että De Saden ajatukset on sidottavissa roomalaiseen ajatteluun, mutta sitten jotenkin tämä De Sade ei ole niin kuin jotain, jonka pitäisi tunnustaa olevansa velkaa sinne muinaisen Rooman kulttuuriin. Tämä on tosi kuvaavaa. Ja tämä sävy on tavallaan se, että täällä ihan eksplisiittisesti sanotaan, että maailma, joka on vapautettu kristinuskosta, on vapautettu myös ihmisoikeuksista, sukupuolten tasa-arvosta, sananvapaudesta, edistyksestä, tieteestä ja kaikesta, mitä humanismi pitää itselleen rakkaana. Eli ei ole tiedettä kristinuskon ulkopuolella. On täysin sisäisesti ristiriitasta kannattaa tasa-arvoa ja olla olematta kristitty. Ja näinhän niiden on oltava. Tämä on se väite, koska noin se siinä lukee. Ja tavallaan tämä on aika tiukka kannanotto. Ja tätä kuitenkin myydään neutraalina keskusteluna, joka on vain filosofista eikä ollenkaan tämmöistä asenteellista. Tämä on vain filosofiaa, tässä ei ole mitään tämmöistä arvopaskaa päällä. Tässä ei ole mitään mielipiteitä. Ja muuta tällaista niin kuin epäanalyyttistä. Tässä kiehtovaa on tosiaan se, että tässä on pohjalla tämmöinen perinteinen metaetiikan vääristely, tavalla, joka on niin tylsää ja toistuvaa, että mä olen jo aikaa sitten käsitellyt tämän aika huolellisesti jo aikaisemmin. Eli mulla on semmoinen monitaheinen metaetiikan käsittely, jossa käydään läpi metaetiikan perinteiset ongelmat naturalismille ja huomataan, että oho, ne samat ongelmat on teismillä, mutta niistä puhutaan vaan ateistien yhteydessä. Eli teismi ei ratkaise ainuttakaan näistä ongelmista, mutta jotenkin se, että ateismissa on ongelma, niin sitten ateismi ei voi olla järkevää, mutta kun teismillä on nämä samat ongelmat, niin siitä ei puhuta, joten teistit on järkeviä. Ja tästä ehkä helpoin on tavallaan se, että jokainen viiden pennin teologi osaa sanoa, että ateisti tekee naturalistisen virhepäätelmän ja vetää is-out mukaan, jos väittää, että voi olla naturalisti ja uskoa etiikkaan. Mutta sitten samanaikaisesti teisti ei ole tyhmä, jos selittää, että Jumalaa vaaditaan moraalin olemassaoloon, joka on argumentti siitä, Jumala, se, että Jumala on olemassa, tarkoittaa siitä, että nyt meillä jotenkin on se, miten asioiden pitäisi olla, mikä aika ironisesti on se täsmälleen sama is-oust-hyppy. Eli se on se täsmälleen sama juttu, mutta jotenkin se Jumalan olemassaolo on eri juttu kuin vaikkapa ihmisille lajityypillisen käytöstapanormiston olemassaolo tai kulttuurien olemassaolo. Ja tässä kiehtovaa on se, että ateismi tulisi mun mielestä tuomita sillä, että se ateisti ei ole sisäisesti koherentti. Ja tässä pitäisi huomata, että esimerkiksi De Saden hedonismi ei ole mitenkään yhtään sen parempaa, koska se nojaa myöskin moraalioletuksille erinäköisiin hedonismin versioihin. Joten sun tavallaan pitäisi argumentoida siitä, miten nämä moraalioletukset olisi jotenkin ehdottomasti sellaiset, että ne olisivat jotenkin enemmän vedettävissä niistä tosiasioista. Eli is-out-ongelma näissä olisi jotenkin semmoinen, että sitä ei olisi ollenkaan. Ja taas sit humanistiset arvot ei voisi johtua vaikka pahojen evoluutioteorian kannattajien selittämistä altruismin mallintamisista. Pahat kielethän usein nostaa, että evoluutio kelpaa selittämään vaan julmuutta ja miten Darwin opettaa voiman ja oikeutuksen ja miten valta on oikeutus ja might make it right, se on se, mitä darwinistit opettaa. Se on se, mikä sallitaan evolutionistille. Mutta sitten samanaikaisesti, jos sulla on selitysmalli, että miten evoluutio selittää altruistisen käyttäytymisen, niin tämä ohitetaan tyysti, koska tässä tavallaan on se sama juttu täsmälleen, eli tämä on tämä sama tuttu teologinen argumentti, joka vaan huonosti naamioidaan semmoisella parilla kourallisella maata, niin että se näyttäisi olevan evoluutiota koskeva ajatus, että siellä on sama haarukka, eli ateisti tai naturalisti tai evolutionisti saa olla tämä De Sade, se on sallittu, sitä pidetään järkevänä, ja aina kun puhutaan näistä, niin sanotaan, että he ovat tiedostaneet, he ovat ymmärtäneet, vaikka niillä on ihan täsmälleen samoja filosofisia ongelmia taustalla. Tai itse asiassa ne täsmälleen samat. Ja sitten jos siellä on sitten toisenlainen suuntaus, ja siellä ruvetaankin puhumaan, että evolutionistit selittävät yhteistyön ja altruismin voimaa, niin yhtäkkiä sitten siinä vaiheessa tämä tie täytyy sulkea äkkiä. Että siitä ei puhuta ja se on tyhmää. Eli tavallaan täällä on tämä haarukka koko ajan mukana. Tässä muuten korostuu tavallaan se, mitä Red and Linkkin nosti esiin aika vahvasti. Eli ateismia ja uskonnottomuutta nähdään huonouden ja puutteen kautta. Ja tässä Arejopagissa nähdään sitä, että humanismi on joko
tyhmyyden, eli sä oot niin tyhmä, että sä et tajus sun velkaa kristinuskolle, aidosti ymmärretyn pahuuden, saade ymmärsi ateismin todellisen luonteen, tai kunniavelan kautta, sinä olet humanisti, joka tiedostat, että minä olen tyhmä ja olen velkaa kristityille näistä minun arvoistani, ja kannatan niitä silti, kun tunnustan, että ne on tyhmiä. Oh yeah, tässä on ne vaihtoehdot. Eli vaihtoehtona on olla tiedostamaton humanisti, sivistynyt humanisti, joka runkkaa kunniavelkaa Kristukselle, ja sitten on Markiside Sade. Ja siinä on se kolmikulma, mihin jokainen ateisti sovitetaan, ja jos ei sovi, niin ei se mitään, koska tarina voidaan aina kertoa, niin kuin Retten Link hyvänä esimerkkinä demonstroi. Sitten toisaalta on aika ironista kuunnella, miten Arejopagissa on pahastutaan, kun ateistit kutsuu kristittyjä pahoiksi, ja selitetään, että miten kristinusko ei tarkoita sitä, että nyt ihminen on paha, ja miten pahuutta ei voi sitoa kristinuskoon, ja miten on ilkeää, että you know. Ja tämä tosiasiassa pahenee, koska Arejopagi on aika fiksua akateemista ja kohtuullisen epäaggressiivista keskustelua. Ja usein siinä nimenomaan korostetaan, että me ollaan vähintään olevinaan argumenttianalyyttisiä. Toki siis niin kuin tässäkin näkyy, niin aika surkeasti peiteltyillä asennevammoja siellä on, että sanavalinnat kummuttaa kyllä aika paljon, ettei tässä puhuta aatehistoriasta, kun täällä ruvetaan kummuttamaan jostain maksamattomasta kunniavelasta, jonka johtopäätökseen vaadittavana taustaoletuksena on se, että jokin premissi on kulkenut pitkään jonkun aatteen mukana, tarkoittaa, että sillä aateryhmällä on siihen joku tekijänoikeus. Ja tavallaan, jos sä käytät samoja premissejä, niin sitten saat velkaa. Ja sitten jotenkin tämä sama ei koske kristiuskoa, josta valtaosa on lainauksia ei-kristillisistä Aristoteleista ja Platonista, mutta jotenkin tämä nyt ei sitten ole semmoinen, että kristityt kaikkialla kiittävät, että voi miten hieno Sokrates oli, kun Akleppoijekselle kävi uhraamassa kukon. Että voi kun hän oli järkevä mies juuri tämän ihanan uskonnollisen taustan kanssa. Eli tavallaan tässä huomaa selkeästi, että hän humanistien kunniavelkaan on ladattu aikamoisien tämmöisten logiikkaloikkien avulla tämmöinen tietty keskustelusävy. Ja sitä samaa loikkailua ei sallita muissa yhteyksissä, eikä sitä harrasteta muissa yhteyksissä. Kertoo siitä, että tässä on tämmöistä, sanotaanko, asenteellista värinää, ja siinä asenteellisessa värinässä on domeenispesifiys, eli siinä ei edes konsistentisti harrasta samanlaista värinää kaikille, vaan tässä on just silleen, että kristityillä on epäreilut ehdot verrattuna muihin, mikä kertookin kaiken. Mutta oikeasti tilanne on vielä paljon kauheampi, koska akateeminen filosofi ei ole se, joka näitä usein lukee ja alkaa paiskomaan esimerkiksi minun Facebookiin. Eli minun naamalleni joku tulee heittelemään ja se heittää sen aika aggressiiviseen sävyyn. Siellä joku arkiääliö lukee, että ateistit on kunniavelassa ja sanoo, että alappas Tuoma maksaa velkaa vitun kusipää. Se heittää sen 3 sekunnin vaivannäöllä mun Facebook-seinälle ja ilkkuu ja vaatii debunkkausta. Ja pahinta on se, että kun minä debunkkaan sen niin kuin olen tässä tehnyt, niin hän ei osallistu keskusteluun ja jatka sitä, vaan hän vain katoaa kuin pieru Saharaan. Ei se mitään, sieltä löytyy seuraava linkki, jolla voidaan haastaa. Ja tavallaan tässä on just se, että se link sieltä tulee, niin se ei ole se Retent-linkin link, vaan se on joku toinen väärin ymmärretty Arejopagi. Ja tämä kaikki seikkailu vie mun elämästäni 2-3 tuntia työaikaa, jonka mä voisin käyttää mielekkäämmin vaikka mutakuopassa runkkaamalla. Eli jos oikeasti toi Arejopagin luokittelu ei vakuuta filosofisesti, niin se mitä tämä oikeasti lietsoo on paskakeskustelu. Eli tällainen Arejopagin juttu saattaa lietsoa satoja paskakeskusteluja. Ja tavallaan tässä on semmoinen ongelma, koska tavallaan on selvää, että nämä asenteelliset lauseet, kuten maksamaton kunniavelka, on jotain, josta tekisi mieli heittää vastuuta näille Arejopagin juttujen kirjoittamiselle, mutta jos sinä teet näin, niin se johtaa vain lausuntoihin olkiukottamisesta ja väärin ymmärtämisestä, etkö sinä uskonnoton idiootti ymmärrä, että mitä minä olen sanonut oikeasti, mihin teknisesti oikea vastaus on se, että minä ymmärrän kyllä, mitä sinä olet sanonut, mutta valitettavasti sinun uskon veljesi eivät tätä samaa ymmärrä, ja valitettavasti minä joudun nämä sinun lukijakuntasi olkiukot seulomaan joka ikinen vaihe kerrallaan, ja sen päälle sitten vielä sen korjatun version. Eli
joudun tekemään enemmän töitä sen takia, että se nettiääliö heittää 3 sekunnin ajattelulla sen linkin ja haastaa. Näin käy. Tällaisia kivoja vääristymiä, jotka tuo mieleen tämän mun tuoreen Nopsa-vihakampanjan käsittelyt. Eli aika moni suomalainenhan levitti lausuntoa, jossa oli nimenomaan eksplisiitisesti, että tämä video on kampanjasta, joka maksoi 2,5 miljoonaa euroa. Mutta sitten kognitioiltaan share-klikkauksen juuri ja juuri yltyvät huohottajat olkiukotti sen silleen, että tuon videon hinta on 2,5 miljoonaa. Ja nyt nämä tätä share-klikkauksia ytimessään pitäneet tyypit ovat sitä mieltä, että heitä ei voi syyttää, koska he eivät ole väittäneet, että tuon videon hinta on 2,5 miljoonaa euroa. Tosin siis miksi he ovat maininneet tuon 2,5 miljoonaa euroa ja kampanjan tuossa yhteydessä, niin se on vähintään yhtä asennevammapaskaa kuin se, että joku Arejopakin kirjoittelija menee kirjoittelemaan, että humanisteilla on maksamaton kunniavelka. Ihan kuin niin kuin, sit jos joku väärin lukee sen peruskoulupohjalta, niin että se olisi niin kuin epäodotettavissa oleva juttu tästä hänen lausunnostaan. Tämä on tavallaan hankala juttu. Jotenkin kuitenkin näissä jaoissa on sellainen sävy, että jotenkin vaikka tyyppi ei teknisesti ole mitään sanonut, niin on tavallaan tyhmää vaan päästä, että joo, sulle ei ole mitään vastuuta siitä. Kun mä kuitenkin olen se, joka joutuu lapioimaan sen asennepaskan auki. Eli ensin selittämään, että miten sä ollut hiukatat sitä tekstiä, ja sen jälkeen selittämään, että miksi se teksti on väärin. Eli tavallaan ei mulla ole mitään tapaa tavallaan voittaa, kun mä joudun vaan tekemään hilveästi työtä, ja mä tiedän, että jos mä onnistun, niin siitä ei seuraa mitään. Jos mä epäonnistun, niin sitten mä joudun elämään sen tappion kanssa koko loppuelämän. Ja tämä onkin tavallaan se, että aina kun mä oon keskustellut jumalatodistuksista ja käännytyksistä, niin on hämmentävää, miten tyypit on aina innolla heittämässä linkkiä, ja miten vähän ne on sitten kyvyllisiä keskustelemaan asiasta, jos siitä nostaa pieneenkään kritiikin. Varsinkin, jos se kritiikki on hyvää kritiikkiä, niin kuin esimerkiksi nyt aika selvästi tuosta näkyy, että toi aatehistoria versus Isouk-hyppäys on aika teknistä ja varsin selvää filosofiaa. Ja siinä on tietyt tunnetut ongelmat. Mutta kukaan ei koskaan käy tavallaan debatoimaan näitä kritiikkejä vastaan, mutta sitten samalla ei koskaan tule tunnustettua, että olinpas väärässä, olinpa ihmisperse. Eli se vaan ohitetaan. Ja itse asiassa yleisin reaktio onkin just se, että joko poistutaan, tai heitetään toisella linkillä, että mulla on taas lisää työtä, ja taas se on se toinen tyyppi, joka teetättää mulla kaikki työt. Koska ideana ei ole keskustella tai asettaa kristinuskoa haasteeseen tai keskustella, että onko ateismi tai agnostismi järkevä juttu. Se on päätetty jo valmiiksi, ei ole. Ja se keskustelu käydään vain sen takia, että se agnostikko saadaan muuttamaan mieltä. Eli saadaan ihmiset voitettua Kristukselle. Tässä ei keskustella, onko ateismilla tilaa. Tässä on keskustelussa se, että miten ateisti saadaan käännytettyä pois ateismista. Ja tämä tilanne ei ole kauhean houkutteleva, jos sä olet uskosta osaton. Niin, meillä oli tästä videosta sellainen ajatus, että Illuminaatin kanssa mietittiin, että minkälaista kontenttia halutaan YouTubeen laittaa. Vaihtoehtona olisi ollut se, että oltaisiin tehty ihan älyttömän hienoa sisältöä, missä on upeita leikkauksia, harkittu käsikirjoitus, tarkasti suunniteltu narraatio, mahdollisesti jopa juoni, useita ihmisiä, musiikkiesityksiä ja kaikkea muuta hemmetin hienoa. Ja tämän kaiken olisi voinut ämpätä aivan täyteen parasta mahdollista tekniikkaa, mikä on olemassa. Et sinne olisi saatu mahtavia subliminaalisia viestinvälähdyksiä, kunnon aivopesumateriaalia ja backmaskingilla takaperin soittain kuultas mitä mahtavimpia ja manipuloivampia aivopesuviestejä. No, päädyttiin sitten siihen, että tehdään jotain tällaisella kengännauhabudjetilla, niin ei tarvitse manipuloida juutalaisten rahamarkkinoita niin paljon. Sen takia saatte tällaista kökköä. Mä oon niin saanut tarpeekseni tästä keskustelupaskasta, koska se ei ole koskaan keskustelua. Ja mä teen tämän kaiken siksi, että tiedän Rettin ja Linkin olevan oikeassa sanoessaan sen ytimen siitä, että miten uskonnollinen keskustelu menee. Elikkä kysymys on aina siitä, että how you are wrong. Ei koskaan sille interesting, you have a strange way of thinking, let's chat about that. Et se ei ole se, mikä heillä on se heidän kanavansa aamuohjelman tunnus, let's talk about that. Se on aina silleen,
why you are wrong. Let's talk about how you are wrong. Let's talk about how I win. Let's talk about how you lose. Piispa Jolkkoset on just hyvä esimerkki siitä, että he kaipaa muilta hyvää keskustelua, mutta ne ei ole koskaan sitä ikinä harrastaneet itse. Eli esimerkiksi, kun me katsotaan näitä Piispa Jolkkosen puheita, missä hän kertoo, että minkälaista olisi hyvin keskusteleva ateismi, niin me löydetään ihan oikeasti se sama haarukka, mikä itse asiassa oli tuossa Arejopakin jutussa. Eli siellä on vaan se näkökulma, että on 100-prosenttinen totuus, kyseenalaistamaton metaeettinen fakta, että joku Desaade tai hänen laimennettu toverinsa nihilisti Nietzsche tai Alstava Sartre saadaan manattua ikään kuin ainoaksi järkeväksi ateismiksi. Nämä on ne ateistit, jotka ymmärsivät jonkun asian. Ja sitten vaan tämä voi olla hyvin ymmärrettyä ateismia ja sen ulkopuolelle ei sallita menoa. Jolkkosella löytyy tämä täsmälleen sama muuten ihan oikeasti siinä hänen ikävä vanhoja hyviä ateisteja jutussansa. Mikä on aika kiinnostava juttu, koska se ei tunnetusti pidä paikkaansa, koska metaetiikan tietyt ongelmat on jaettuja. Ja sen kohtaa niin nihilisti Nietzsche kuin Angstava Sartre kuin itse asiassa Desaadekin. Ja Jolkkosen asiallisuus alkaa siinä, että hän päättää, mitä hänen vastapuolensa saa olla mieltä, jotta hän olisi ylipäätään sivistynyt ateisti, joka tunnustaa ja ymmärtää. Ja tältä pohjalta, ja vaan tältä pohjalta ateisti saa ateisminsa rakentaa, tai hän ei ymmärrä jotain, riippumatta siitä, että mitä esimerkiksi filosofin argumenttianalyysi asiasta sanoo. Ja sitten vaan tarjotaan semmoinen haarukka, että no, haluatko sä olla Desaade tai nihilisti Nietzsche tai joku tämmöinen angstava saat, jonka elämä on surkea, tai jota sitten pilkkaan tai väheksyn, tai kato vähän sille, että niiden elämässä on jotain vähän vähemmän. Vai ootko se sellainen humanisti, joka tunnustaa olevansa ignorantti ja joka uskoo ihmisarvoon ilman Jeesusta, koska on tyhmä eikä halua luopua ihmisarvosta ja on siksi tämmöinen tyhjän päällä nojaava tyyppi? Vai ootko vaan semmoinen, joka väittää, että joo, mä voin yhdistää humanismin ja ihmisarvon samanaikaisesti, enkä tunnusta mitään pakkokristillisyyttä itselleni ja sitten tavallaan oot niin kuin tyhmä, etkä mukavasti tiedosta jotain. Siinä on se haarukka, minkä Jolkkonenkin tarvitsee. Eli ihanasti joo, saadaan sitten olla kivasti niin kuin mukana. Et mä oon tässä huomasin sen jo itse asiassa armeijassa silloin, kun mä käännyin ateistiksi, ennen kuin mä käännyin agnostikoksi, ennen kuin mä käännyin uudestaan ateistiksi. Niin silloin, kun mä olin siellä armeijassa ateistina, niin mä huomasin sen, että mun ateismini oli hyväksyttävää, jos ja vain jos. Se oli semmoista ateismia, mikä korosti, että voi, minusta on ikävää, kun minä olen ateisti, että minä haluaisin olla kristitty, mutta minä en vaan voi. Se on se ainut, mikä sallitaan. Kaikki muu on sitä, että sua vastaan täytyy ruveta rakentamaan viholliskuvia. Ja jos ne ei pidä paikkaansa, niin ne luodaan. Ja sä oot niin kuin paha ja ilkeä. Ja sitten sanotaan sulle päin naamaa useita vuosia. Ja sitten ollaan hirveän pahastuneita siitä, kun joku sitten niin kuin kerrankin kuuntelee. Että esimerkiksi mulla. Mua on sanottu pahaksi ja ilkeäksi ja moraaliltani kyseenalaiseksi, mun on pakko ajaa tiesi mitä natsismia, evolutionismi tarkoittaa natsismia, ateismi tarkoittaa nihilismia, muuta vastaavaa tällaista arvoja koskevaa paskaa on heitetty mun naamalle niin paljon, niin monta vuotta. Että nyt sitten tyypit ihmettelee, että miksi sä oot niin vihainen, se johtuu varmaan siitä, että sä oikeasti uskot Jeesukseen. Että sä vihaat Jumalaa sen sijaan, että sä et uskois siihen. Joo, niin teidän haarukka idiootia malleissa, joo. Eli tavallaan ei ole ihme, että uskovaiset puhuu evankelioinnista ja miten julistustyön tärkein funktio heille on mukamas pelastus ja ilosanoman kertominen kaikille ja keskustelu uskosta osattomien kanssa. Mutta sitten kun niinku asiakaskunnaltaan kristityt pärjää vaan ja lähinnä kertomalla juttujaan toisilleen. Ei ihme, että siinä puhutaan, kun sitä puhutaan kuorolle saarnaamisesta, koska se on se, mitä kirkoissa tapahtuu jatkuvasti ja se on paras esimerkki siitä kuorolle saarnaamisesta. Eikä ihme, koska miten ihmeessä ne mukamas saa ketään kanssaan erimielistä mukaan, kun perusasenne on se, että järkevä debatti lähtee siitä, että te olette velkaa meille, sä oot tyhmä, sä oot väärässä, sä oot paha, sä oot mahdollisesti rumakin ja haiset pahalta. No nämä on kyllä totta, mutta so what? Eli yhtäkkiä me huomataan, että meillä on jotain aatehistorialliseksi keskusteluksi naamioituja valtafantasioita ja kausaalisuhdeväitteitä, jotka on semmoisia, joissa vakiolla selitetään muuttuja, eli esimerkiksi uskonnon ja tieteen suhde on hyvin kiinnostava. Jos kristinusko ja tiede sopii niin helvetin hyvin yhteen, niin minkä ihmeen takia
tiede ei alkanut silloin vuonna 314 Roomassa. Minkä takia tieteen alkupuolella kaikki ne teidän usein mainitsemat mallikristityt mukaan lukien Newton on ollut jotain semmoisia, jotka esimerkiksi ovat hylänneet täysin kolminaisuusopin, jotka on muuten ollut tosi kerettiläisiä ja pyörineet nimenomaan vuosisatoja sen jälkeen, kun kristityt on jo määrittänyt, että mitä asiallinen filosofia on ja miten se oli kauheassa skismassa tämän kanssa ja tuli niin myöhään. Ja on liitoksissa just siihen aikaan muita ideoita valtas maailman just siinä vaiheessa. Eli humanismi ja tieteellinen maailmankuva tuli tavallaan siitä, että se semmoinen stagnantti kristiusko kohtasi muitakin ajatuksia. Just sen takia, että et sä voi selittää muuttuvaa asiaa sillä, joka on aina pysynyt vakiona. Sen takia sä et voi selittää, että minkä ihmeen takia kristillinen kulttuuri pyöri niin kuin Rooman valtakauden, Rooman romahduksen, siis huomatkaa, kristityt puhuu aina, että valtiot pysyy kasassa kristinuskon avulla, mutta Rooma oli kristillinen silloin, kun se romahti. Itse se pahin meidän kulttuurimme rappiokausi, siis Rooman valtakunnan romahtamisen ja sen väli, kun meillä saatiin tiedet takaisin ja saatiin yhteiskuntarakenteet taas kohoamaan kunnolla, niin siinä välillä oli nimenomaan kristillinen valtakausi. Ja se jotenkin niin kuin se ei-kristillinen Rooma on kaikkien muistissa, samoin kuin se, että renessanssiajalla rupesi virtaamaan vähän muitakin ajatuksia kuin pelkkä kristinusko, niin se on jännä, että teidän se tieteen ja hyveen malliaika, jolloin teillä oli eniten valtaa, niin ne ei kohtaa. Eli se, milloin on kaikista humaaneimmat arvot, ei ole ollut niitä, jolloin teillä on ollut kaikista yksiselitteisin hegemonia valitsevan kulttuurin valtarakenteisiin. Jännä juttu. Väittäisin, että tämä kertoo siitä, että kausaalisuhde on teidän perseestä repinä. Eli tavallaan just tämä, että ihmiset hyppää siitä aatehistoriasta siihen valtafantasiaan alle kahden lauseen ja rupeavat sen jälkeen huutamaan siitä, että ollaksesi järkevä ateisti, niin sun pitäisi tunnustaa kunniavelka mulle. Ja sitten tavallaan ihmetellään, että minkä takia ihmiset ei halua olla heidän kanssa tekemisiä. Ja miten ateistit on aina niin vihaisia ja militantteja? Niin, mistä hän johtuu? Jotsu kenties siitä, että älylliseksi kutsuttu, jopa piispa Jolkkosen kriteerit täyttävä asiallinen uskontokeskustelu on sitä, että kristitty saa määritellä keskustelukulttuurin ja keskustelukulttuurin säännöt on kruuna, sä olet paha klaava, sä olet idiootti. Ja tästä on sitten tehty jotenkin semmoinen, mihin kaikkien olisi pakko osallistua, koska tämmöisistä tärkeistä asioista keskustelu on yleisinhimillistä. Yleisinhimillistä on 1500 euroa tunti mun suuntaan. Säästyneillä rahoilla voi sitten periaatteessa kaikki minun rakkaat katsojani ostaa itselleni karkkipussin. Tai no sitten vaihtoehtoisesti Illuminatin johtajan lapsenlapselle voitaisiin ostaa syntymäpäiväksi poni. Juteltiin vähän sillä lailla, että joku Islannin hevonenkin voisi olla kiva, koska ne harrastavat tölttiä. Semmoista tölttävää hevosta olisi kuulemma mukava katsoa, ja tämä oli tärkeä argumentti.